Suomalaisen lännen elokuvan historia on lyhyt, mutta uljas. Ohjaaja, pioneeri, on Arne Tarkas. Tuottelias Nero, jonka suomalainen kaupallinen elokuvateollisuus 60-luvulla imi tyhjiin vienen tukatkin pesästä. Renessanssin lännen elokuvamme koki, kun Tarkaksen jälkiä lähti askeltamaan tämän tuottajakäsikirjoittajan nimeä en kyllä suostu suustani ulos päästämään. Onhan sellainen öykkäri ja kriitikko kielteinen tyyppi. Nimen etukirjaimet ovat PP. Speedy Gonzales ja Hirttämättömät ovat hänen tekeleitään kulttuuriteoksiaan. Viimeisenä lenkkinä on elokuva vuodelta 1974, vain muutaman paukun tähti. Tässä filmissä, josta pian näemme otteen, ovat kaikki kulttuurin tuntomerkit. Tuskin tekijät aikanaan edes itsekään tajusivat, miten monitasoisen teoksen ne loivat. Väkivaltakohtaukset paljastavat länsimaisen yhteiskunnan perusluonteen. Roisto symbolisoi koko markkinataloutta, joka uhkaa salunan väkeä, siis kansaa. Heikossa sheriffissä paljastuu yksilön voimattomuus kaupallisuuden edessä. Kostaja, ratkaisija, on tietysti puolueen laki ja järjestyslaki. Pitemmittä puheitta, vain muutaman paukun tähti. Oli päivänä kuumana, ratsastaen tullut kaupunkiin mies, tumma hikinen. Hän tyrmäsi miehet ja naiset taas vei mukaan leikkiin, mineidolle sopinut ei. Vaan ei arvanut hän, että Clementine oli sheriffin lemmitty nyt jo aina, eikä Gringon. Gringo, Gringo. Miehen tyrmään vei sheriffi Matt Bastelson, joka aavistamattaan sai näin tuomion, sillä sellistä karkasi miehinen mies, jättäen viestin, se yhtä vain ties. Tulee joskus hän takaisin kostamaan, mutta milloin? Sen päivän ties yksi vaan, tuo Gringo. Gringo. Huolissaan, puolen päivän lyöntejä kaikuilemaan. Niin sheriffi Matt kuin hautaaja Fat, kaikki tienoon hevosen kesyttäjät, pullon kaivaajat, raivaajat, niin monet muut, joilla odottelusta jo nykyvät suut. Entä Gringo? Gringo! Mira, vai
niskaan astioit ja luuta lakasen lapioita. Tili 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 tittan taa kyllä torstai veiden lohduttaa. Ämmätä huutaa juojaamassaan, minä voin astioita tiskaan tässä. Pannut tahtoi maahan mennä, en mitä kaikkeen ennä. Kulkee, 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 tie lauman länteen kulkee. Pysähdellä karjaa ei saa. Vanha kauboi kerran kulki ratsuineen, ja illan tullen saapui päälle vuoren harjanteen. Niin karjalauman hirmuisen hän näkee kulkevan, siellä läpi synkkäin pilvien ja yli taivahan. Jipiäjee! Vihitään sheriffi ja Clementine, jonka isä mies baarissa iloitsee vain. Ennen iltaa on tyttären rinnalla mies, joka vastaisi kirkossa papille jees. Mutta kuuleeko kukaan, kun hääkellot soi, kuinka kavion kalskahdus lähemmäs toi tuon Gringon? Gringo! Tapakallamme on ilo esitellä teille Clementine! Oh my darling Clementine, thou art lost and gone forever, dreadful sorry Clementine. Say, has anybody seen my sweet gypsy rose? Here's a picture when she was my sweet warm toy. Now she's got rings on her fingers and bells on her toes. Say, has anybody seen my sweet gypsy rose? Nämän pienen verta ei löydy päällä vaan. En lähde toisen kertaan, mä kauas kulkevaan. Hänen luokseltaan nyt ratsua, en mä taas sen kannustan. Ja neidoista on kaunein keltaruusut preeria. Thank you.
taistelumies muistiin lännessä kai. Oli tää, jossa antoi myös se, joka sai. Jonkun silmään musta murtunut luu, nyt jollakin hampaita vailla on suu. Vaan tuskinpa kukaan näin riehua vois, jos tietäisi kenet pian hevonen tois. Pelätyn gringo. Gringo. Pysähdy hetkeksi kuuntelemaan, on minulla sinulle kertomus vaan. Kai muistat tuon vuoden 86, kun nuoria oltiin ja länsikin uus. Sä uuden myös hevosen halusit vain, mä vaihdossa sinulta kaakin vain sain. Varo gringo! Gringo! Liberty Valens kaupunkiin vain pelon tullessaan, noin vaan. Kun Liberty Valens saapui, niin ei pantu vastaankaan, koska revolverin laki kirjaksi, tuo Liberty ottaa voi. Näin hammuttiin.